Oikein hyvää äitien päivää kaikille. Se vaimolle piti äitienpäivän lahja ostaa ja miehän sitten ostaa täräytin äitienpäivän lahjaa. 242 L Volvo. Olikohan tämä vuosimallia 75. Mä oon appiukon arkistoja ja aarteista viimeksi vuonna 2014 katsastettu, ja silloinkin se oli semmonen homma, että meillä mahtoi joku auto särkyä, niin se vaimo otti tämän 242 ajoon vuonna 2014 ja ajelihan se sillä kokonaisen kesää ja syksyä myöten ja sitten se jäi seisomaan. Kauan aikaa puhunut, että hän haluaisi itselle jonkun oman harrasteauton ja no miehän nyt sitten tämän sitten ostaa täräytin äitienpäivän lahjaksi, että saapi harrastaa. Me yritän tästä aina videoita tehdä. Tuli ilmoitus, että häntä ei saa kuvata ja vaimo aikoo alkaa itse opettelemaan, niin vähän helmoihin pari paikkaa ja jarru pitää herkistellä, niin sittenpä se olisi katsastus kunnossa, että hän vielä miettii, että pidetäänkö tämä tämmöisenä raggarhenkisenä vai alkaako sitten käyttää talvella vähän listoja ja kamppeita pois ja ruosteet pois ja maalattaanko sitä tai jotakin. Hän halusi senkin itse opetella, niin minähän pyrin parhaani mukaan auttamaan. Mutta vuosimallia 75 muistaakseni. B20 A-moottori yhdellä Skinner Unionin kaasuttimella. Täysi alkuperäiskuntoinen. Sisustaa myöten. Minusta erittäin hyvin säilynyt yksilö. Ummehtunuthan tämä on hajun puolesta, mutta seisonut pitkää aikaa. Mutta niinkö penkithän on vähän lässähtäneen, mutta niinkö muuten alkuperäiset soittimet jäi jo virran päälle. Soittimet pelaa ja kojetaulu tyypillisesti halakiviaasa. Mittarissa vasta 286 000. Mutta muuten niin silleen kaikki on niin alkuperäistä joka puolelta. Minusta oikeinkin siisti. Alkuperäinen kello ja sekin käydä raksuttaa. Ei ole vaan oikeassa ajassa sitten ollut akku meillä. Paljonko se meillä oikea? Tämähän on jo harvinaista, että tämä edes pelaa. Annapa oikeaa aikaa, niin pyssyykö se siinä? Mutta tämmönen vanha. Tämä on ristitty meidän taloudessa. Maffia Volvoksi. Tumman värityksensä takia. Mutta tämmönen tuli sitten vielä kaiken muu hässäkään. Tällä ei ole hoppua, mutta vähän siistittää ja fiksaillaan. Ja tällä ei ole montaa 10 000 menty. Se appiuko teki tähän täyden koneremontin, se hoonattiin ja laitettiin kannet ja venttiilit ja männät. Ja vissiin se laakeroitiin ja rengastettiin. Ja täydellinen kunnostus suoritettiin. Tässä on jopa Imulle merkkivalo jo Volvossa. Mutta tämä on aivan semmonen minusta kohtuukuntoinen aihio. Pohja siitä on hitsattu aikoinaan. No helmoihin kuskin puolella oli muistaakseni tuonne tuohon keskelle suunnilleen nuille kohdille tulee pikkupaikka ja toisella puolella sitten taakse, mutta tähän on nämä peräkontti on tehty aikoinaan kokonaan uusiksi ja tuli vähän varaosiakin tieteen. Mutta niinkö peräkontti tästä oli hitsattu jo läppeensä. Että pikkuhitsiä ja sitten muutako baanalle. Tämä
kesän tavoite on seisonnasta johtuen jarrut vähän jumittaa. Ne pitää herkistellä. Jarrut herkistellä ja pari paikkaa hitsata. Ja jos saatais tälle kesälle katsastettua, pääsis vähän testailemaan. Tuossa oli tuo toinen lahopaikka tuossa. Nyt tää pokata siihen. Aika helpon malliset, niin taivutella siihen paikka ja heftata kiinni. Takapuoleltahan tämä on pystysuora tämä takapuoli, niin se on siksikin helppoa. En tiedä sitten, kun sitä alkaa rapsuttella, että löytyykö muutakin hitsattavaa, mutta sehän häätyy hitsailla. Tämmöstä pikku kiilaremonttia, mutta joo. Tämä ei ole sitten tosiaan minun auto, niin katsotaan miten tästä saa videota tehtyä ja muuta, että sen näkee sitten aikanaan.